Kerrotko vähän tästä sun työpajasta? Joo, eli mä opetin shaktitanssia täällä nyt ensimmäistä kertaa ja meillä oli teemana Shivan ja Shaktin alkemiaa. Eli tutkittiin sitä meidän Shakti-energian ja Shiva-tietoisuuden tulemista yhteen liikkeen kautta ja tanssin kautta. Mitä se shaktitanssi tarkoittaa, jos ei ole koskaan kuullutkaan sellaisesta? Shaktitanssi on tanssin joogaa, eli se on aika uusi joogamuoto, jossa me käytetään tanssia joogisena välineenä, eli käytetään tanssia tuomaan meidän tietoisuutta yhteen takaisin sinne alkulähteille ja harmonisoimaan meidän kehoa, mieltä ja sielua. Mitä tantra tarkoittaa sulle? No, tantra tarkoittaa mulle oikeastaan vähän samaa kuin jooga, eli sitä niiden polariteettien ykseyttä etupäässä niin kuin meissä jokaisessa itsessämme toki. Että siihen on varmasti yhtä monta lähestymistapaa kuin on ihmisiäkin. Et shaktitanssiperinteessä me ei ehkä hirveän paljon mennä siihen niin kuin miehen ja naisen välisen tantran tutkiskeluun, vaan me tutkitaan ehkä enemmän sitä, miten se manifestoituu meissä itsessämme.